Tänään vastaanottohuoneessa Heinänuha. Panzeri, onko se? Nelonen. Panzer nelonen! Ruohikon kautta. Sekä telinen voimistelu. Se heitti vähän... No. Mitä te siinä? Tervehdys kaikille ja tervetuloa taas tänne tohtorin vastaanottohuoneeseen seuraamaan tämän viikon operaatioita. Ja potilaitahan meillä sitten riittää ihan jonoksi asti. Mutta heti alkuun kaikille tiedoksi, en tainnut ensimmäisessä videossa kertoakaan, että ajatuksena on se, eli Willy the Doctor, tohtorin vastaanotto, ja kaikki vastustajathan ovat potilaita. Tietenkin omat teammateitkin samalla puolella toimivat voi olla potilaita. Tämmöisissä tapauksissa niitä potilaita on sitten autettu jollain poistotöillä. Mutta tosiaan tarkoitus on aina vastustajasta tehdä pienimuotoinen diagnoosi. Tietenkään se ei aina ole mahdollista, jos on vastaanottu täällä potilaita, että se tulee liukuhihnalta niitä koko ajan. Jepulis. Ajattelin tänään ihan kokeilla veli venäläisillä ja voisi tässä tarkoituksena T34:lla ottaa vähän lähituntumaa, tutkia ja sitten KV1:llä. Tämähän on nyt tietenkin ihan hidas vehje, mutta siis erittäin hyvä armori. Sekä KV1 ZIS-5-mallilla. Tää on vielä parempi suojaukseltaan kuin KV1. Ja jos sattuu, päästään oikein lentäänkin, niin sitten olisi ihan JAK-9T:llä. Sekä sitten jos ammutaan vähän maahan kavereita, tai siis tässä tapauksessa potilaita annetaan paikallispuudutusta ylhäältä käsin, niin IL-2. Mutta katsotaan, miten meidän käy, ja lähdetään rullaa. No niin, ja itäisessä Euroopassa, Eastern Europe. Ja lähdetään nyt sillä T34 liikkeelle, ja tosiaan otetaan tosta tommonen 135 milliä on penetrationi. Kokeillaan, jos kerittäis ottaa pikkusen pisteitä tuosta aalta ja näin kartoitettais vähän mihin säännys se ison nenäs kanssa siinä on tuntemassa. Niin kuin taisin viimeksikin sanoa, niin tosiaan nyt kun pelataan realistic battles ja RP:tä, niin olisi hyvä saada pisteitä kasaan niin tässä alussa, jotta sitten tässä jatkaa. Se mahdollisuushan tosiaan on, että tulee itselle paikallispuutusta sitten vähän liiankin hätäiselle nopeasti. Kauaa sitten kyseisessä pelissä on mukana. Ottaa vähän tämmönen eteenpäin, niin ei ole kenenkään tiellä. Jaa, siellä tulee pommitusta ja nostaa. Laitetaan smetit tosta. Tuolla on yleensä väkeä. Siellä on jo ensimmäinen. Mikähän siellä on? Mikä toi on? Mihin se katsoo? Onko se siellä? Miten? Siellä on toi englantilaisten helvetin iso tankki, mikä se nyt on nimeltä. Reloading.
kanssa. Olin näkevinäni, mutta ei se. Siellä menee joen rannassa joku. Siellä on amerikkalainen. Mihin se katot? Se matka. Plus nyt tänne ei olla niin. Ja mä ymmärrän, että siellä se searchille on. Searchille on tähän päähän. Mä tiedän, että minäkään lääkärissä tarvitsen käydä. Ei nyt tarvitse kesken kaiken lähteä pois. Ollaan kyllä tässä käyvillä huonosti. Yes! Archiles! Sillä on pientä. Nuhaa. Pikkusen annettu antibioottikuumia. Tossahan se mitä mä ekana ammuin. Noin. Crusader. Silläkin oli. Se on nämä plussaa liikenteessä. Enää tukossa. Täällä minukkaro. Jäänyt väkeä enemmän. Tampereen torilla. Onko se kuollut? On. Tästä ammut, jos se ei ole kuollut. Äkkiä pois alta, sieltä tuli pommia niskaan. Taas me päästäis tähän väijyvään. Okei, sydän hakkaa. Kyllä on niin jännä kohdat. Okei. Miks tätä sinne tukee? Juu, kyllä täällä nyt tullaan. Ei! M4! Hyvin, naska! Mä en huomannut tota ollenkaan, mä ajattelin, että tässä on Winston Churchille. Kato, mulla olisi vielä T3-nellä backup, mutta taas backup. Siellä mä alla joku. Mennään putsaan, kuule sieltä pikkusen vaan tosta vähän nyppäs tähän. Joku siellä ampuu, siellä on pommia tuolla niskaa. Asia. Mites tää nyt tälläin muuttuu? Wow, Sherman! Nyt itku pitkästä ilosta. Ja kyllä ne nyt niinku kaikki yhtä aikaa. Ei nyt kaikki samaan aikaan. Pitää mennä jonoon. Firefly. Se antoi niin sanotusti omaa lääkettä. Mut sai mä siinä sen Shermanin sitten. Saada potilaita ja että sais vähän pisteitä lisää. Sieltä on joku ollut juolta. Sieltä on Winston Churchillin.
tässä kyllä vähän tuntuu siltä, että tässä voi käydä aika huonosti. Ai ei, sattuu. Otetaas tosta vähän se. Ei mitään. Nyt on kyllä aika kovassa teidän taudit, että näitä on vähän vaikee tota. Kolme potilasta yhtä aikaa pöydällä. Vähän kulmaa tohon. Eikö täällä ole ketään ensaamassa? Onko mä tuntuu, että mä oon ihan yksin täällä? Just kun olin ampumassa. Se meni tonne. Mä taas vähän backupia tästä, kun tää tilanne on vähän semmonen, että... Lataakin niin hitaasti. Ja pommia niskaan. Kyllä nyt tuli niin potilaita, siinä oli ainakin 4 potilasta yhtä aikaa, niin katsotaan, jos pystyttäisiin vähän antaa täsmähoitoon yläpuolelta. Ei toi vähän niinku etänä, toi lähioperointi nyt ei auttanut meitä yhtään. Ja kyllä yksi vihollisen lentokone tulee suoraan kohti. Tulee se. Katsotaas nyt. Joo. Ajaa turhaa sillä. Pommiluukut auki ja katsotaan nyt sitten missä. Tämähän on kaikki tullut tänne. Bombit sinne, otetaan sitten vähän rakettia tosta. Rakettia sano. Vähän nenäpuikkoon uhasimmille. Otetaan toi tosta nyt ekana. Väärä nappi. Piti raketteja ampua, eli mä heitin shiftiä. Eikö se nenäpuikku otti ottaa? Kato, mulla olisi täällä vielä... No. Otetaan toi nyt jakki ilmaan, niin kuin näkyy, niin siellä on tilanne on se, että näitä tekijöitä ei enää oikein oo, ja vihollisia onkin ihan 2 vaan poistunut pelistä, ja meillä on enää 3, 4, 5. Jaha, mikäs täällä on? Ihan selkeästi pientä epätasapaino, olisiko välikorvassa jotain. Katsotaan, kuuleeko se mitään. Jos vähän koputellaan. Vähän kuuleeko. Kuuluuko? Sama harppuuni, PV. Sillä on hyvä tykkimies. No. Hyvä matsi. Battle of Hyrkenforest. No, metsä kuin metsä. Eka kierros oli kyllä, se oli hyvä, ja toinen olikin sitten jotain, se oli ihan päinvastasta. Se oli lyhyt kuin kananlento. Katsotaan, kuinka meidän käy nyt tässä sitten. Tässä kierroksella toivottavasti paremmin. Tää on tää potentiaalia tässä vehkeessä, tykkään tästä. Tää on nopeampi kuin se KV1, niin sillä mä tällä tykkään aloittaa.
Okei, tosta vasemman kautta pääsis rantaan, tosta pääsis tuonne päälle. Mennään tätä yläkautta. Siellä rannassa ei ole kauheasti suojaa ollenkaan. Pistetään sinne taas paikallispuutu. Sitä ei koskaan tietysti sattu, että se artteli osui justeilla melkein kohdalleen. Muutaman kerran käynyt niin, että on saanut killin sieltä. Ilmaisen potilaan. Se on toi bunkkeri, sen bunkkerin takaa on kyllä. Sitten on kans hyviä kokemuksia, että nyt ei kyllä tuu hittiäkään, että on osunut pommitus kohdalleen. Epäsuoria. Epäsuoraa ei osunut kohdalleen. Vaaransa mennä tähän heti tyrkylle, mutta sotaa varovasti. Sillä ihan vaan varovasti, ei tarvitse yhtään. Tähän ei tarvitse pelätä. Nyt ei ole kandi depression, eli siis niinku ei saatu piippua kyllä tarpeeksi alas. Mä en nyt pääse yhtään tänne. Tuo olisi kaveri, mutta kun kuka se pantseri, onko se nelonen. Pancho nelonen! Ruohikon kautta. Siellä oli pikkusen oli nokkosihottumaa kaverilla. Raavittu pois paikallisesti. Katsotaas. Tässähän on hyvä paikka, jos sattuis, että siellä on kyllä lisää ton kiven takana. Siellä näkyy, siellä on toi KV1, kun se näkyy. Pysy siinä. Hitti, se on joku. Se on joku japanilainen tai mikähän se on. Cromwell. Oli se Cromwell. Nyt tuli kyllä pommitissa. Kuuli ihan selvästi, että kerännyt tekee mitään. Tuli. Ajastin kyllä. Siinä hyvä, jos sanotaan, että taisi olla 1 tai 2 sekuntia. Pistetään sitten ottaa tonne vähän tasotusta. Sehän oli tuo päällä. Aika hyvä paikka. Ei tuon ole mahtanut mitään. On kova veijattu. No niin, kolmannessa battlessa tosiaan ei ihan kauhean hyvin mennyt. 2 tappoa saatiin, mutta sitten ei riittänyt pisteet enää. Kumpaas mennään? Kumpaa kautta? Tehtaasalueelle vai asuinalueelle? Mennään asuinalueelle. Arpa on heitetty. Tähän tohtori Latinaan miettii tässä samalla. Urea jaktaa ja sit se on vielä virtsä eikä arpa. Paksvoopisku, rauha kaikille. Mitäs muuta niitä on? Pillusturpo, kampaan hiuksen.
homo-homo-viulutusvesti. Ilmeinen ihmiselle. Joo. Ei sitä muuten tohtoriksi pääsisikään. Pitää olla aika varmaan. Siellähän siis just kattelin pojas. Pantseri meni siellä. Tää kostautuu taas, mut mä oon liian innoissani. Heti menossa uskee vähän liian innokkaasti niskaan. Tuolla on joku. Siellä on kans joku pantseri. Pantserihan on ne H-versio. Selkeesti näyssä vikaa. Raavittu pikkusen. Sidekalvoja silmästä. Mikään se yksi muuten meillä. Tässä oli vielä toinenkin potilas. Tässä voi kyllä käydä. Mikähän se meni tässä? Tuolla. Panzer 4 S2. Kyllä nyt kyllä potilaita tulee ja menee siihen tahtiin, että lääkärilläkin on vaikeuksia ymmärtää, että niistä voi olla. Aha. Mikäs siellä? Onko teillä varattuna aikaa? Varmistetaanko näyttöä? Need cover! Mihin sä nyt siellä coveria tökset? Oho, siellä on. Yes! Okei. Nähty. Panzeri taas. Yes. Kerkisiks mä pelastaa sen? En kere. Voi hitsi pitsi. Emme saaneet poistettua potilaalta pitkään vaivannutta parasiittia niskasta. Mistä se on? Mistä se on? Mä en nähnyt yhtään, että mistä se tulee. Takaa! Stuuk 3. Ei, toi tuli edestä. Miten se näytti niin, että se olisi tullut takaa? Olen mä noin sokee. Olin mä. Pelastella KV1. Mennään ottaa toi B itsellemme takaisin, niin että heilahtaa. Jäsenä. Mitä? Joku takaa taas. Olisiko se joku? Black 37, olisiko se? Se oli se. Se sai pommista niskaansa. Kiitos! Se oli hienosti tehty. Siinä olisi voinut käydä tohtorille kalpateen, jos olisi päässyt yllättämään. Joo, mennään siihen maalle niin, että heilahtaa.
todellakin kyllä väkeä. Tuolla varovainen. Siellä saisi taas toi omat... Oman puolella kun nois ilmassa, niin saisi merkata noita vihulaisia, että tietäisi, että jos tuo joku yksittäinen kiusan kappale on tuolla. KV1 on jo tuhottua. Hyvä niin. No, se heitti vähän... No. Mitä te siinä? Ja nyt mitään yleisurheilijoille nyt täällä. Näkyykös niitä? Ketään missään. Missä sitä? Potilaat on kaikki. Ja asia on tota... Potilaat nämä on aika vähissä. Siinä nämä ilman torjunta on tuo jossain. Ja siis se... Nyt se merkkas. Nähtäisiköhän me sitä täällä? Mistä se ampuu? Se ampuu ton KV2. Voi hitsi. Voi veljet. Nyt on kyllä. Se on siellä. Älä. Otetaan nyt ihan rauhallisesti. Pidetään ne kädet siellä omalla puolella. Ja justiinsa mission accomplished. Noin, panssarin kyljestä sisään. Se oli hieno matsi. 3 ground targettia destroyed ja criticals ja 2 kappaletta hitsejä 5 ja... Assistantteja ei tullut yhtään. Mutta ei se mitään. Me saatiin tommonen metsämaastokuviokin T-34. Aivan mahtavaa. Hei, kiitoksia oikein paljon tästä viikosta ja aivan mahtavaa oli taas ja ei mitään. Palataan taas seuraavalla kerralla ja katsotaan kuinka paljon silloin on tulossa väkeä vastaanotolle. Se on moi.